hyvää päivää. Eletään heinäkuun viimeistä päivää. On menossa tuohon Nivankoskille alalle ja nyt on semmoinen jännä tilanne, että vettä on tosi paljon heinäkuun loppuun. Että yhtä paljon vettä mitä kesäkuun puolessa välissä suunnilleen. Että se kävi jo aika matalalla tuossa välissä heinäkuun alkupuolella, mutta nyt on vettä satanut koko heinäkuun käytännössä, niin vesi on noussut takaisin sinne. Että se tuo vähän lisämaustetta tuohon kalastukseen, että tuo on kuitenkin tuommoinen pieni koski, niin jos on vähän vettä, niin siinä on paikat aika vähissä. Kello on 2 minuuttia, vaille 12. 2 minuutin päästä alkaa lupaan. Eikä lähdetä yrittää. Tuo on ensimmäinen kala. Vähän pitempään kiinni. Tuossa oli jo muutamia tärppejä oli. Katsotaan, mikä tää nyt. Pienihän tämä kyllä on, mutta lähinnä, että mikä tämä on. Kirjolohi. Ihan hienon näköinen. Mukavahan näitä väsyytelmiä. Noo. On kalaa kiinni. Piene oloon. Olisiko se? Taittaa olla tässä pieni kirjolohi. Onhan se ihan kaunis kala kyllä. Sinällään. Nymfailemalla tuossa tuli ylöspäin tämä kosken tuosta myllyn kohdalta ja saalina oli 4 pientä kirjolohta, mikä sinänsä kyllä ihmetyttää, että ei tässä ennen tuommoisia pieniä kirjolohia ollut, että olisiko ne karannut tuosta. Tuossa on kala-altaita, niin olisiko niistä päässyt sitten karkkaamaan tuommoinen satsi niitä. Niitä tuntui olevan ihan reilusti tuossa. Mutta onhan se ihan mukava väsytellä tuommoisia. On jotakin tapahtumia. Itse kohdekalaa ei kyllä vielä kuulunut, että taimehan tässä on se kohdekala. Mutta nuo kirjolohet on ihan mukavia sivuosumia tuossa. Pääsee vähän väsyttelemään niitä. Mä näen nyt välillä kahville ja sit jatkettaa, jos ottais tuon streamerin käyttöön. Ja kokkelis vähän tuolla tinselillä, että tulisiko sillä mitään. Otti tuosta kiinni viran reunasta. Sen, että tinselillä tuli tuohon heittämään, niin heti nappasi siitä. Tai vissi tarpeeksi syvälle tuon tinselin menemään. Niin. Wow! Ja ei ku alaspäin. Nyt pyörii tossa. Nyt olisi hyvä tuosta ottaa ylös. No. Yes. Taimeneltä vaikuttaa, sen verran ärhäkkä lähtö oli, että ei kun ylävirtaa vaan. No, siinä se väsyttää itse. Taasko sen tuosta haavi? No, vahva kala.
nyt alkaa olla ja aika väsyneen olon. Nyt voisi olla mahkuja saada sitä. No. 41 senttinen luonnontain. Aivan loistava itse. Sehän meni tuo toinen lasku tuolla tinselillä ihan hyvin, että siitä tuli kaksi taimenta. Oli 40 senttinen ja toinen oli 41 senttinen. Molemmat rasvaevällisiä, niin ne pääsi jatkamaan elämää vielä. Täällähän ei rasvaevällisiä saa ottaa muutenkaan. Että rasvaevättömän alamitta on 50 ja rasvaevälliset on päästettävä kaikki pois. On mukava, että on ollut tapahtumia, että ei ihan tyhjän pyyntiä ole tarvinnut harrastaa. Että ne. Ensin tuli ne 4 kirjolohta ja nyt tuli sitten jo 2 taimenta ja kello on nyt vähän vaille 4. Ollut sen vaille 4 tuntia nyt tässä. Kuinka paljon kaloja tähän mennessä, niin ihan hieno juttu. Tähän pikku kahvitauko, evästauko tässä ja sitten jatketaan. Siellä on kalaa kiinni. Jaha. Mihinkähän se lähtisi siitä? Todennäköisesti se lähtee alaspäin siitä. Tietenkin jos se saisi tähän peiliin, niin sitten se olisi mahdollista, että saadaan ylös tästä. Muuten pitää viedä tuonne alemmassa. Sen verran ohut tapsi, että ei kärsi ihan hirveesti vääntää sitä. Se auta, kun lähemmäs menee. Oho. Sinne lähti ison virran suuntaan. Oho. Täällä alkaa siimat kohta loppumaan. Nyt ollaankin jo pohjasiimoilla sitten. Ei auttaisi ihan hirveesti enää antaa löysiäkin. Nyt tuo tullaan aika nätisti tuolla. Hyvän kokoinen taim. Päästä tuohon nuin ottamaan se haaviin. Taidaan vielä olla ihan valmis. Saisiko sitä käännettyä tänne typenen puolelle? No niin. Ja nyt se tietenkin mennään tänne toiseen virtaan, mutta no tästä sen saisi haavittua. Yes. Just ennen vesisaittani laittoin tuon pienen pupaan tuohon vitosluokan vappaan ja tuossa on tämmönen pikkunen peili, niin siihen heitin viran reunaan ja varmaan toinen heitto oli, niin siitä nasahti kiinni ja se lähti vetämään tuonne alavirtaan ja tuossa kun on 0,16 tapsisiima, niin ei ihan hirveesti uskaltanut vääntää vastaan ja antoi vaan mennä sen sinne virran mukana, niin sehän veti pohjasiimoille asti ja mut sit se alkoi tulla sieltä nätisti. Kelasin sen sieltä ylös ja sai haavittua, niin 50 senttinen istutuskala.
päästin sen takaisin vielä. Sää olisi ollut ihan mahdollista ottaa, se oli sen 50 ja rasvaevä leikattu, mutta päästin jatkamaan. Ei se nyt kuitenkaan säily sit tässä, että sit pitäisi lähteä pois samoin melkein. Tarkoitus oli nyt kuitenkin jatkaa iltaa asti tässä. Mutta tää nyt tää sade vähän yllätti, että tuommoinen isohko pilvi tuossa on, että saa nyt nähdä, että miten pitkään tää kestää. Mutta ollaan nyt tässä katoksen alla sen aikaa, että jos se nyt sit menis ohi. Siinä kävi semmonen hassu tappais, että lähdin tuossa ihan vaan pikkusen koittamaan tuossa tuota kupaa ja sehän oli suoraan samonten kiinni taime siinä ja väsyttelin sitä tuonne kosken alle, sain sen haaviin siellä ja pitkän aikaa taistelin sen kanssa. Sehän oli 59 senttinen rasvaevä leikattu, 2,7 kiloa oli sen paino. Se oli 3,1 haavin kanssa ja haavipaino se 400 grammaa. Tuo antoi kyllä melkoiset kyydit tuossa, että oli mukava väsytellä. Vitosen vehkeessä vielä, niin kyllä tietää, että ei tuu ihan sukkana ylös. Mut sitä nyt ei valitettavasti ole videolla, kun kamera oli repussa, kun lähdin vaan käymään tuossa, että pikkusen uita ja sit aloitan tuon laskun tuolta ylempää. Mut seuraavaksi näette sitten, että minkälainen kala se oli. Että kyllä siitä nyt joku kuva pitäisi olla ainakin. Tämän päivän kalastuspuoli tehty ja huomenna tuun sitten aamulla jatkamaan, että kello alkaa nyt 8:30 ja siellä oli tapahtumia niin mahdottomasti, että mutta alkoi tulla porukkaakin nyt tuohon, niin parempi jättää se tuohon rauhoittumaan ja tulla aamulla sitten. Minä veikkaan, että tuo muu porukka häviää tuosta yöaikana pois. Kello on 03:39 ja ollaan menossa nyt takaisin sinne Vuontenkoskelle. Kävi tuossa muutaman tunnin nukkumassa ja nyt jatketaan sitten. Vähän tämmönen tihkusade vielä tässä on, mutta pitäis mennä ohi ihan tuossa 4-5 välillä, että vetsi alkaa tuota selkenemään. Niin mennään nyt kahtoon, minkälaista se on tää aikainen aamu täällä. Eilen illalla ja eilen päivällä oli kyllä niin hyvin tapahtumia, että nyt ihan mielenkiinnolla odottelen, mitä tässä aamulla tapahtuu. En tiedä, onko täältä muut jo lähtenyt pois. Täällä oli eilen illalla kuitenkin porukkaa, niin ei taida enää autoa olla tällä tien päässä. Kiinni. Ensimmäinen tämmönen vähän isompi kala tälle aamulle. Katsotaanhan minne pääsen
minnepä se haluaa tästä. Syvällähän tuo veti aina. Siima meni poikki. Se oli iso kala kyllä. No. 0,15 tapsi, niin ei kestänyt. Veti suoraan tuonne pohjaan ja varmaan kiersi kiveen ympäri tuo siima, mutta olisi ollut hyvää kalaa kyllä. No, ei maha mitkäkään, vaan laittaa uusi perho. Paljon hiljaisempi kuin eilinen, että muutamia kirjolohia saanut tuosta, semmosia pieniä 20-30 senttisiä, mutta niitä nyt ei lasketa. Sitten oli se yksi taimen kiinni tuossa jonkun aikaa, se veti tuonne pohjaan, varmaan kiven ympärille siimat ja siimat poikki, että se oli ihan hyvä kokoinen varmaan. Mut nyt alkaa pikkuhiljaa lupa loppumaan, niin joutuu lähtemään pois tästä. Aika lämmin päivä on tulossa tännekin. Aamulla satoi vettä ja nyt paistaa aurinko pilvettömältä taivaalta, että aika iso kontrasti on ollut kyllä tässä. Mut jatketaan tänä iltana tai sitten huomenna viimeistään.